13 ja ajattelin kokeilla vähän tämmöstä toisenlaista videoa. Kokeilla vähän suomeksi jotain. Samalla kun ajelen tonne autopesuun. Mikä on aika halpaa täällä. 200 patia. Ulko- ja sisäpesu. Ei oo paha. On niitä halvempiakin, mutta toi on hyvä paikka. Siellä voi käydä kivasti. Siellä on ilmastoitu huone, niin ei tarvii lääkähtyä. Tällä hetkellä 36 lämmintä. Voiskaan se huonomminkin olla. Toivotaan, että kamerassa batteri riittää. Oli vähän jäänyt lataamiset. Ja mä ajattelin tehdä tämmösen vlogin puhelinmyynnistä täällä Thaimaassa. Mä en sen kummemmin mene siihen itse puhelinmyyntiin, vaan esimerkiksi kannattaako se täällä, pärjääkö sillä, onko siinä minkälaisia. Oho, olipa hieno honni. Onkohan meillä täällä tilaa? On. Mennyt videon teko ihan niinku oli suunnitellut. Vähän liian kova meteli tuolla pesupaikalla. Ei siellä ole saanut varmaan ääntä kuulumaan. Tehdään nyt tämmönen pieni kiertoajelu tässä Pattajan Nakluassa. Voisin ajella tuonne Tescoon ja käydä vähän kattelee uusia paitoja. Niin, mihinkähän mä jäin? Puhelinmyynti täällä Thaimaassa. Ja kannattaako se? Ja tuleeko sillä toimeen? Sanotaanko, että kyllä ja ei? Eli kaikki riippuu aika paljon siitä, kuinka hyvä myyjä sä oot, puukkaa ja mitä nyt vaan tehäänkään. Ja sit se on siitä kiinni, että minkälainen on toi niinku elintaso, mitä haluaa ylläpitää. Täällä voi elää edullisesti ja täällä voi elää todella leveästi. Hirveesti en oo päässyt vielä leveästi eläilemään, vaikka autokin on, mutta sekin on osarilla hankittu. Onhan se, sanotaan, että ei tarvii olla mikään huippumyyjä, niin täällä pärjää. Itse en ollut tehnyt tämmöstä hommaa ikipäivänä, kun tänne lähin ja aina vannoin, että puhelinmyynti on semmonen, mitä en tuu ikinä tekemään. No, tietysti kun avautuu mahdollisuus tulla lämpimään Thaimaahan tekemään tuommoista hommaa, niin onhan se nyt eri asia. Pohjolassa.
huippumyyjä. Enkä ihan siellä ehkä huonoimmatkaan päässä. Välillä menee hyvin, välillä menee huonosti. Mut pärjää kuitenkin aina. Jos nyt jotain euromääriä pitää sanoa, niin 1000 eurosta, riippuen kuinka tykki oot, niin 3000 euroa, mikä on täällä jo todella iso raha kuukaudelle. Ja sillä ylläpitää kyllä jo aikalaista leveetä elämää, riippuen mitä haluaa. Itellä nyt tietysti karsii paljon kuluja pois toi, että en juo viinaa, en käy baareissa. Puhelinmyynti. Ihan jees hommaa. Aina saa lähteä töihin släpärit jalassa. Ei tarvii miettiä, että laitanko villasukat ja kumisaappaat. Kevyt vaatetus. Vähän kattoo pihalle ensin, että tuleeko hirveesti vettä, että mikä sulla on kulkupeli. Kulkupeli sitten, että täytyykö varautua sadevarusteisiin. Aurinko kuivaa nopeasti sen, mikä se kastelee. Varsinkin täällä. Tässä on yksi Naklua marketeista. Se on tommonen päiväiltamarketti. Mut joo, mennään takas tohon puhelinmyyntiin. Mitä nyt tulee itellä mieleen sanoa, niin ole hyvin tarkka siitä, mihin firmaan täällä lähet puhelinmyyntiä harrastamaan. Täällä nimittäin pissitetään kyllä aika rajusti. Jos sulle luvataan pohjapalkat, proviisiot, kaikki tämmöset. Okei, jos sä teet tosi hyvää tulosta, niin mikäs siinä? Mut jos et sä saat tulosta, niin eihän niistä pohjapalkkaa paljon maksele. Mä vaihan akku. No niin, se oli toinen akku sitten tyhjä, niin mennään nyt tällä niin kauan kuin virtaan riittää. Kannattaa ottaa riittävästi selvää internetin ihmeellisestä maailmasta, että minkälaisia kommentteja, mielipiteitä on näistä suomalaisista puhelinmyyntilapkoista täällä Thaimaassa. Moni on jättänyt palkat maksamatta ja siinä sitä sitten onkin työntekijät niin sanotusti kusessa, jos ei ole tuommoista backup-rahaa ollenkaan, niin mitäs siinä sitten teet? Joudut vähän lainailemaan rahaa muilta ja ei hyvä. Sitten kannattaa muutenkin vähän välttää sitä ilman työlupaa työskentelemistä täällä. Tietysti se on jokaisen oma asia mitä tekee, mutta en mä ainakaan viittisi kokeilla chanceja. Jos tulee jotain kysymyksiä mieleen, niin voi laittaa tuonne sähköpostiin tai kirjoittaa tuohon alle, niin voin sitten vastailla tarkemmin. Aha.
kameratkaan pysy paikalla. Vittu. Joo, voi kysellä kysymyksiä. Vastaan parhaani mukaan. Niin, itse on ollut tässä nyt samassa firmassa kohta 2,5 vuotta. Ei kaduta pätkääkään. Väittäisin, että paras firma suomalaisista, mitä täällä Thaimaassa on. Vittu! Mä oon kyllä niin vatipäitä nämä jotkut mopotaksikuskit. 2016, kun laitoin työhakemuksen firmaa, jossa työskentelen, niin olin pikkusen skeptinen, kun lukenut niin paljon juttuja. Sitten oli pieni tommonen kokemus yhdestä täällä toimineesta puhelinmyyntifirmasta. Soittelivat mulle ja vähän haastattelivat ja siinä sitten pikkusen päädyttiin siihen lopputulokseen, että voisivat vaikka palkatakin. Ja no sit satuin kysymään vähän sähköpostilla, että miten noi viisumit hoituu ja työluvat ja näet, miten niiden kanssa toimitaan, koska ei ollut pientäkään käryä siitä, niin siihen loppui yhteydenpito. Eli ihan hyvä vaan, etteivät vastannutkaan mitään. Tähän firmaan oli hyvä kontaktointi, homma pelas. Sai vastauksia. Sitten tuli kaikki tarvittavat paperit Suomeen, mitä vaadittiin sitten Thaimaan lähetystöön tuolla Suomessa sitä business-viisumia varten. Silloin mä tiesin, että no nyt on elämä hyvin, homma toimii ja voi luottaa ja hyvällä mielin pistää Suomessa kaikki sileeksi, myydä kaikki pois mitä ei tarvii. Ja muuttaa tänne. Se tietysti kannattaa pitää mielessä, että tänne jos lähtee, niin varaat rahaa semmosen summan, että pärjäät nätisti vaikka nyt 2-3 kuukautta. Ei tuu rahaongelmia, koska se totta kai osalla vie vähän pidemmän aikaa oppii juttua, jos ei ole mitään kokemusta. Sitten siinä pitää kuitenkin vuokrat maksaa, ruuat, vedet, sähköt, mitä nyt ikinä vaan sitten onkaan ja varsinkin jos siellä baareissa tykkää käydä, niin varaa rahaa mukaan. Katsotaan, onko täällä yhtään tilaa. Pahalta näyttää. No onneksi täällä voi jättää noihin sivuparkkeihin.
Siinähän tuli heti. Perkele, kun nämä Volvot on pitkiä autoja. Nämä mahun noihin parkkiruutuihinkaan. Joo, eli semmoista. Katsotaan, käy vähän soppailemassa, että jos mä keksin tosi jotain muuta järkevää sanoa tohon juttuun. Mutta mielellään, jos laitatte kysymyksiä, niin tosi mielelläni vastaan niihin. Ei mitään. Toivotaan, että joku edes tykkää tämmöisestä videosta. No niin, soppailtu. Ei tossa kyllä hirveesti enää mitään mieleen tullut. Tää nyt minkä vois vähän palata on just toi rahaa, mikä nyt kaikki aina kiinnostaa. Eli. Kyllä täällä toimeen tulee tuolla puhelinmyynnillä, vaikka et oo huippumyyjä. Ei mulla ainakaan niinku pienintäkään ajatus tuot takas Suomeen enää lähteä täältä. Joo, piti vaihtaa toi. Johdollinen virta nyt, kun loppu kaikista aku. Eli jos vaan mieli tekee vähänkään lähteä Taimaahan puhelinmyyntiä harrastamaan, niin ja uskot ittees, susta vois siihen hommaan olla, niin ehdottomasti. Otat vaan selvää ensin, mihin firmaan menet.
yhtään mihinkä ne lähtee. Joo, jos haluat lisää videoa, vaikka nyt puhelinmyyntiin liittyen, niin laita kommentti. Mä lähden himo.